Oletko aloittava yrittäjä? Onko yritystoiminnan kehittäminen ajankohtaista? Oletko suunnitellut uusia investointeja? Tulepa testaamaan, onko ideasi 10 000 vai jopa 80 000 euron tukikelpoinen. Yrittäjäyhdistykset, Muhoksen kunta ja Leader-toimijat järjestävät yrittäjien yhteisen ideointi-illan. Paikkana Muhoksen kulttuurikeskus Koivu ja Tähti. Tapahtuma starttaa Lakeuden yrittäjäyhdistysten tapahtumayhteistyön. Vuoden 2023 aikana tapahtumia järjestetään yhteistyössä Muhoksen, Liminnan, Tyrnävän ja Kempeleen yrittäjäyhdistysten kanssa. Iltamissa mukana paikallisten liiderien edustajat. Nouseva rannikkoseutu ja Oulun seudun liider.